Kuulis pohtiin Kautokeino ja Saami piesastoa luiden. On Mikael kanssa saakasti Pidemagreite Oskalin, sanne luistan on taas kierru. Ja Mikael kanssa saakasti vielä Marihanne Saarain, suusille ietsä kova tjaajahus. Ja nyt minä annan kedejä tjaajahusas kehtämään nuora taittari kovait. Tjavolet! Tämä on mulle johkajan Pidemagreite Oskali ja aikun Jerahallassus joita. Se on tottuus nämä saami musiikkamaailmissa ja se on tehtys joiki, laulu, teksta, chali ja komponista. Sus outel almuhuvu on CD Maski ja Farkka ja täällä sus ilman CD Jaska. Mä etä tunne märkäsä. Tiedä, että kyllä tuolla niehkuu, millä ollaan suvammus. Mun en tällä aikaa alkaa niekka tehtävä, jopa samaa. Nyt jopa samaa musiikkain parka, tää oli alkujuttu ja mainilta lähtee juttu, että rahkaisi kerro. Mä oon monen kolmas kerrona, kun ollaan suhti tälle huistuodissa, että merkkaisi huijolla mun. Mä kalli kerro Charlie ja Patten projekta. Mun teivä on ihan puhtaa vedin, hän on meille Birkir Gudmundsson Jyllum, tälle Islantilas. Ja mä teivä ei mä kuota keinus, kokittu tuu vaan kuulas. Mun on sitä älkkiä johtas parku. Mun järjen tässä hikkutan sähti puhtaa, niin musta kerron, musta nyt mielellä rahkaisit CD-jä. Mä lähtikään se järveä tässä ja nuo täältäkin. Ja tää oli hui njoujilis paraku. Ja tää muhtiin mä tiedäkin mainilta, mä tiedäimme nuppia rahkaisit. Ja tien taas siis te mullekin jo alkanees juttu siihen, että saamme nyt saamaan aikaa trilogia rahkaisit. Kosta on otettu idea musiikki? Idea, että kun pohti juokkisäis, mutta huita on ihan piilavoi idea. Ja tänne mun länkemät matkitrilogian kohtuun on tänne. Tänne kun mun matkustan ollut siihenkin parkkuokta vuodessa ja astaikkis. Ja uajan hojolu piilin. No toppi muslaavi baaden rustet, aina huisatjo ei saada. Huita on ihan pohti luohtia vai juurtakin, kun olen putsiimman. Tu soi noi oktavista mannan jo kolme juodi tuhaa have YouTubes. Juttes kolme juodi tuhaa olla mun kiehtiä mun filmaa. Mä kalle, tää oli vapaa erinomais. Tää filmaa, mä olen päätti juon tästä musiikkavideolle, päätti juon tappe Tompel Markkana tappe Sohpiel kattis. Ja tälle muun muassa Nilsa Ulla Oskal Tynfjäl, kille päätten tän. Tänne kun jotkona huijolu täällä internationaalilla huomaisuudella. Lähkö pääsen konserteet tuolla Holkoriikassa? Mun lähen Mattehaavi kaltavalla konsertti Holkoriikassa. Mun on Kanadassa lähemmäs Mattehaavi ja Kiinassa. Tuonne täällä jäljekertti Ossalaisten Saami Grand Prix. Mutta Vaasahuselle vaikkuhan tuu musiikkalas outane vai? Saami Grand Prixille oktatin puhutte ihan lähemmäs takkar musiikka tahpaus ei muu. Mä panasinkin muu elimis. Saami Grand Prix eli tämän pohtii muus tämän luohtain perustumi. Kos mi pääsä tuu Pidemagreite Oskal oitnipa Saami Grand Prix lauten alde? Saami Grand Prix eikä lää huisa omaa noita, kun mun kanssa vaihtan seuraavat. Voisiko nuppia jokin, mä tämän tiedä. Saatteko on juikkusti mikkiä juita täällä? Tämä on muissa ahtan, jota kun mä en mun jutsun. Mä en mun haalitan juikkusti, kun ei ole Tommi jäädä. Mun haluan ihan äkkiä, Oskalisku. Täällä tuu maattara äkkiä, mä olen ulkitjaka. Tämä mukaan saattan juikkasti. Hei la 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 la. Täällä mun kaljo ei kadan askalisku. Lei la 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 la. Hei,
Minä siirrytään vähän ja minä tappaa yhtä jahusas kilisiljus. Mä olen Hanna, mutta saatko muistaa vähän tämän jahusan virra? Joo. Täällä oktasas jahus, millä neljä nisun taittaa Finnmarkus, kello 2020 blogissa. Määritän rahkaa, että klimaa kommenteerende jahusa, minä olen johtanut Finnmarkus ja Myrmansk ruotsas. Missä tällä huimaanko päällä olisi tjajahus, että neljä eskuudet taittaa pari eskuudet vuukihkon, missä Ingrid Milja Sulheil, mihin hui tauja parakas tuoda kovaikon, sikin juohtamikon ja saarakosikon. Täällä on okta mun parkuin. Sellainen kohdataan kusmumakkinne. Jutta lää tolusaikke leikki noittiin edeset rumpput ja tässä rahka tekee sen täyt kovatusait edeset hulkkasa edeset tarpuit meiltä no just täpsykki vähki johtsat jäällä tällä gi käsläs storamusta he famu min ärnami min ällima min kulttuuri vaikka lonnalaan baby hoi sama ai ni hollaa täitä ja me saatte man teke gästö tällä hui meille kiittävä skova. Mä et ole noin vielä tänne. Joo, täällä oktavain kolmaan vihtain mä en kohtaa muuten juuri. Tää on kietkapallu. Tää pitää tuoda päältä. Tiedätkö, että ei huiku auttaisi. Mun on jäähkin, mun täällä on no, istuudas ollut muihteli tämän kovaa pirraa, kun täällä on huiku sielkkäsiä sieltä. Lääkö teudu olmas vai niissä on olmas? Täällä on pari järjeltä. Mä enkä saa hoitaa tietysti joutua, mutta täällä ei ole minun juttuun opan asiakin kuin minun saarakon. Täällä on alussa saattaa takia, kun lähtee saattaa. Täällä on huitselta installaisuuna. Ja tämä horro hui älikki jolksain kriftimeltä. Mutta tämä oli näitä verraamus pihtaa, mä en jo mun parikin tansaa ja hussi. Jos aina tappaa, täällä lähtee tuolla voi tsahtsi sitten. Tämä mitä apua ei viitaa sitten, tällä kun mun parikin tansaa, täällä oli hui huikalaa stappi tehtiin pietsuvakkeasi, tehtiin ruuhkii, ruuhkaas hänen. No, että mun ronkin toppi saattuit, se oli logilittara saattuit. Mulikin teko maalakka, niinkin tietän velki mä, että mun kallikin teko saattuit, mutta oli ehkä taittelas prosessa, että kun niitä oli kehti, ei se olisi tehty materiaal, leikki huikuuttaa. Mun pitsin tehtiin saattai, tämän pietsuvakke, tämän ruuhkii saattu, kryvyslamma. Mä mun rifti mieltä tuossa ronkin naa pajemuskertti säännä, missä mä tehdään oppi miehtää virtuvaakki. Ja te viitsen saattu ära paikkis. Ja kun mun viitsen tjahtsaa, että oli huitsielka erhus. Se kun taana ei täällä jaantraaiki viitsen tehko saattu. Ja hilvel tjelkan ta tjahtsi. Tiet ida povo taapolas saattu. Ja taapolas saattu tohtee kahtsaa huijolaan itte tjahtsi. Ja tjahtsi miestä pahtsa rainasin ja saattu huolimussi. No teli mun mielestä huijakar huitsielaka symbolilla skovaa riftimeltä ollessa tämän pallui. Joo, täällä on Ingrid Juudalla kova. Ingrid lää kovietsi. Ja täällä oli hyvin mielenkiintävä, että on joku Ingrid personilla teko lahko näyttää fanta. Eli vähän ära kuin muus. Ingrid lohkaa, että se on niin riftimeltä nuo perus. Piras järjeltä kaikkoon, se on niin juttustan pidä nuolu. No, että tämä ei ole vain niitä tansiajahusi, se on vain niitä kohta vaikka konfronteer jäädys käyvähän vuukista hienoa, tämän ruskaa puhta tämä myös nusahta. No, tällä parkan kahtsi maanu päässä teikka tämän ruska vaikka. Voitko rifti mieltä jäädys ruskan, tai ei päässä paljon puhtaako. Ja tämä hilkan lohpi tämä, että takaa se kasmaska alta. Ja fierrata loppii ruskaisista. Tämä hiljutsi jokin päivä lähemmäs lohpi, mutta takaa on koski tälle, kun ei kehtsän ollut. Tälle me siitä on GST Chajahusi, mille nuoret Chajahus. Mä oon jäänyt saada, että sulle takaa mielenkiintoista projekta nuoret, kun tälle pykkeen vajas. Aika finna tjajamassa. Saatko muistella äänetön pillan? Joo, täällä on minun GHD tjajahus. Ja täällä mille täällä on annatus ja kotikeinnon shattii taittarat. Nuora, muistele lähtöä mieltä tämän projektissa. Täällä on hui mieltä kiittämäs. Täällä on hui sama. Mä ajattelin, että on ahtanut.
No, outspoke och hela dejtaren. Måste jag gå utstill, måste jag gå ofta tjänsa då. Jag måste åka och gå medie inne. Måste jag julta gattis läppa åt det äga? No, mun aikkun shadda designer. Ja mä lyhti sama rakti jäsen chaivassa. Mä kan vuoda tämmöset tosille. No, että mä pääsen edesutstillinga tuolla. Mä sitten se mukaan. No, vada on? No, ei mun... Ei mun kannata kohti mieltä tiedä. Kannata aina muotmanne. Te ei tiedä, Marsa. Se on etsi muistin. Kuitenkin mä en huujollu eikö mun sahjo. Tänään oli ihan saada, kun nää on ollut mun kehtinkuihtus. Tässä huujollu tinkujumit. Tällä nyt jäppi saada, kun taakka realistilla sputsehto kova ja te olo mun jo tinkuihtas. Täällä mettuu kovaa. Läkö tää päässä jipirra vai? No, mä katsotaan nuahku ja antsa. Tää on saanut ofta kovaa mieltä, ofta alle tolis kovaa mieltä. Ja täällä voi tällä kohdalla naista liikkyä. Ja täällä voi ehkä manna kuhku säilyi. Tuonne tän saanut, saatteko muistaa, että mä oon kuhkaa tän atjali täynnä? Indiä, mun on teko valtan ollu mun piisanan väärässä ja vuodetan väärässä, että mun on saanut kun fas. Ja tällä sykkeli manga tiimu. Kiitos, kun kehtsä peittees! Puri päässä, Puri päässä! Joo, ja teille minun näsä, että olu kiittuko juovuje ja ihtimi leivali ottaa olmukun. Muista valki jatsutti minne Facebook-siittu vielä. Voit älä, vai.